Pöö! Säikähdittekö te? Ai, ettäkö? Tällä hetkellä mä oon tosiaan kipeänä, enkä mä tänään jaksossa oikein tehdä tässä hardcoreassa mitään ihmeellistä. Joten sen takia tässä jaksossa... Hetkinen, meneekö sun läpi lyhty? Joten tässä Minecraft Hardcore-jaksossa me katsotaan, että paljonko me pystyy löytämään timanttia tunnin aikana. Ja tosiaan mä oon lukenut kyllä teidän kommentteja ja siellä on ollut oikeasti hyviä ehdotuksia, mitä mä varmaan tuun joskus ehkä toteuttamaan. Mutta nytten mä en ainakaan jaksa tehdä hirveästi mitään ihmeellistä, joten toivottavasti te tykkäätte tästä vähän randomasta Minecraft-jaksosta. Mä haluan kuitenkin ihan pikkasen varautua, joten käydään hakemassa vähän sen ruokaa meille, koska mulla on vain 30 noita kuukkelimuuttoneita, joten mulla ei paljon oikeastaan ruokaa. Nyt meillä on ruokaa... Okei, meillä ei tortseja. Ja nyt tosiaan lähdetään mainaamaan. Lähdetään jonnekin, minne mä en mennyt, eli jonnekin tänne päin voisi olla ehkä ihan hyvä. Okei, tässä näköjään on luola, joten mä katson tästä. Okei, kello on tällä hetkellä tasan 19.00. Eli tosiaan 20.00, eli 8 tää loppuu tää haaste. Ja tässä vaiheessa, jos te haluatte lisää tämmösiä jotain haastevideoita, niin tosiaan laittakaa kommentteja, koska mä voin mielellään tehdä näitä. Ainakin kun mä oon tälleen kipeänä ja mä en jaksa oikein tehdä mitään. Ja meidän haaste alkaa nyt. Okei, mä näen tuolla nyt jo timantteja. Tää alkaa hyvin. Tossa on skulkkia, joten ei mennä sinne. Mä oon jo nähnyt tarpeeksi tätä paikkaa. Ja tosiaan mun tavoitteena on löytää mahdollisimman paljon timantteja. Okei, heti 8 esiintyvä. Ei kun hetken, tässä on 9, jes. Ja tossa on lisää timantteja. Okei, tää alkoi tosi hyvin. Ai niin, mulla on Fulbright, niin eihän mä tarvii edes torcheja. Okei, tästä me löydettiin timantteja. Okei, täältä takaa löytyi, jes. Meillä on tässä vaiheessa jo 45 timantteja ja haastetta on mennyt vasta noin 3 minuuttia. Mulla on semmoinen olo, että tässä tulee hiukan lyhyempi hardcore-jakso mitä yleensä, mutta toivottavasti tää on silti yhtä viihdyttävä, tai ainakin niin semmonen hyvä jakso niin kuin katsoa. Okei, ensimmäisen stackiin meni noin 5 minuuttia. Okei, hetkinen, toi oli aika siisti, koska mä en tiedä, että tuolla on timantteja. Okei, toi oli siisti. Mutta... Joten tällainen katsaus tehdään tässä vaiheessa, että mitä kaikkea oreja meillä on. Meillä on tosiaan vähän päällä 2 stackia ironia, melkein 2 stackia raakaa kultaa, 3 stackia redstonea, 1,5 stackia lapislatsolia ja yli 2 stackia timantteja. Ja tästä on hyvä jatkaa. Wow, okei, tää on ihan valtavan kokoinen luola. Mä näen tuolla timantteja. Okei, mä kävin tekemässä tossa vähän raketteja välissä, mutta nyt on mennyt semmonen 35 minuuttia. Ja tosiaan tällä hetkellä tulos näyttää tältä. Eli meillä on 4,5 stackia timantteja ja sitten meillä on melkein 5 stackia raava ironia, itse tosta tulee 6. Eli joo, nyt vielä tosiaan vähän alle puoli tuntia täysvaihteella, joten paras nyt alkaa töihin.
Okei, vielä on aikaa 2 minuuttia. Nyt täytyy äkkiä vielä löytää jostain timantteja. Come on, äkkiä vielä jostain. Okei, täällä, yes. Okei, 1,5 minuuttia aikaa. Jes, tossa on vielä lisää timantteja. Okei, come on vielä Minsa vielä. Äkkiä täältä nyt jostain. Okei, miksi mä jään näihin rautoihin jummiin? Ehkä mun ei pitäisi etsiä rautaa, vaan timantteja. Okei, meidän aika loppuu. Ja tossa on näköjään vielä timantteja. Okei, nämä saa vielä ottaa. Noin, ja nyt me ollaan tosiaan valmiita. Ja nytten lähdetään kotiin ja katsotaan paljonko me saatiin. Ja täältä näköjään pääsee ylös. Ja tunnin jälkeen meidän lopputulos on 475 timanttia. Täällä on tämän lisäksi esimerkiksi redstone vielä ja aika paljonkin, ja sitten on lapislatsulia, kultaa ja ironia. Mutta mites mä sitten meinasin sulattaa nää kaikki? Okei, tää on ihan superhidas. Tosiaan, jos te tykkäsitte tästä hardcore-jaksosta, niin muistakaa laittaa tykkäys ja tilata mun kanava. Ja jos teillä on jotain videoehdotuksia kautta haasteita, niin laittakaa niitä mielellään kommentteihin, koska mä teen mielellään niitä. Me nähdään seuraavassa Minecraft Hardcore-jaksossa. Se olisi moro!